YouTubessa on yleisiä tällaiset yömetsässä haasteet, ja tässä nyt voisi esitellä yhden tällaisen haastemahdollisuuden, eli metson soitin. Se on erittäin mielenkiintoinen ja tarjoaa tällaisen ainutlaatuisen kokemuksen erilaisesta äänimaailmasta, jota harva pääsee kokemaan, ellei sitä niin kuin varsinaisesti hae. Metso on suurin kanalinnussa ja soitimeen kuuluvat soidin äänet, tappelut ja muut luonnon äänet tarjoaa tuollaisessa keväisessä luonnossa kyllä erittäin hyvän niin kuin, mukavan kokemuksen. Soidin alueita kannattaa alkaa kartoittaa keväällä heti kun alkaa hyvää talousta hankeen ja sitten merkkejä siitä, missä metsut soivat ja näitä jälkiä seuraamalla sitten pystyy kartoittamaan kevään edessä sitä, että missä metson soidin alue sijaitsee. Metsot käyttää lumilaikkuja erittäin pitkälle ihan soidin huippuun saakka ja soivat osittain näillä lumilaikuilla, mitä on vielä jäljellä. Ja näin pääsee kartoittamaan sitä metson soidin keskusta. Havainnoissa voi käyttää myös riistakameroita. Pystyy hahmottamaan sen, että missä soidin keskus sijaitsee. Varsinainen soitimen seuraaminen vaatii sitten esimerkiksi kuvauskojut tai teltat. Itse olen käyttänyt tällaista vanhaa tai kaupasta ostettua halpaa pientä kupoliteltaa ja siihen on tehty sitten kuvausaukkoja ja peitetty naamioverkolla sitten. Kojun pystyttäminen olisi parasta, jos sen pystyisi tekemään etukäteen, että linnut vähän tottuisi siihen kojun olemassaolon soidin alueella. Sitten kannattaa kiinnittää huomiota hyviin varustuksiin, että pystyy nukkuun. Keväisessä luonnossa välillä voi olla pakkasöitä myös ja sitten liikkuminen teltassa kojussa tulisi suoriutua siten, ettei siitä aiheutu ylimääräistä ääntä, joka sitten haittaa soitimen seuraamista. YouTubessa esimerkiksi Tuomo Turusen kanavalla löytyy hyviä videoita, joista pääsee aistimaan tunnelmaa metson soitimella ja sieltä kannattaa käydä myös kurkkaamassa vastaavia videoita. Kello on viittavalle 10. Tässä on meton soidin alue, jonne ollaan tultu nyt. Pystytettiin tuossa kuvaustelta. Nyt mennään teltan sisään. Hyvältä näyttää aamua ajatellen. Siinä on meillä kuvauskojo. Tässä on meton pelialue aamuksi. Tässä oli pari päivää sitten aamulla. Oli tosi hyvin lintuja ja nyt illallakin oli 4 lintua lähtikö tultiin. Odotellaan aamua toiveikkaan. Hämärtyvässä illassa kuuluu usein vielä keväisten lintujen äänet ja muut luonnon äänet, ja sitten pikkuhiljaa hiljenee ennen täyttä lähes pimeyttä. Jotain yöhön kuuluu myös metsojen saapuminen soidin alueelle, ja tämä kuuluu hyvin, ja sinä voi samalla vähän havainnoida sitä, että muuta metsoja istuu. Huippujuttuja on, kun metsot saapuvat aivan kojun päälle. Ääntä voisi verrata siihen, että laitat kauppakassa 304 maitopurkkia ja yrität lingota sitten 6-7 metrin korkeudelle puuhun ja rysäys on samalla niin kuin metson saapuminen lähipuuhun. Lähimmät on tuossa 15 metriä.
aikaan metsät alkaa soitimensa jo hyvin varhaisessa vaiheessa yöllä, että on hyvin, hyvin pimeää siinä vaiheessa, 2-3 välillä jo ensimmäiset sitten alkaa, ja se on aikamoinen ketjureaktio, että sitten kun yksi aloittaa, niin sitten myös muut lähellä olevat metsät laskeutuvat maahan ja aloittavat soitimen, ja tässä vaiheessa usein esimerkiksi kuvaaminen on täysin mahdotonta, että siinä ei valo riitä, että pitää olla erittäin hyvä kuvauskalusto. Aamuyömmolla sitten meneekin ainakin itselaisenlaisena kuunteluoppilaana siellä, että seuraa, että missä päin nyt soivat, sitten kun valo alkaa lisääntyä, niin alkaa ottaa enemmän selville, että mistä mahdollisesti voisi suorittaa kuvaamista. Metson soidin tapahtuma on tällainen aaltoileva ketju, jossa soitimella olevat linnut reagoivat toisiinsa, ja se on vähän niin kuin sellaista sakkipeliä, jossa sitten tehdään siirtoja ja vastasiirtoja, ja suuressa roolissa ovat koppelot, jotka saapuvat soitimella ja saavat kukot sitten peräänsä, ja kukot voimakkaasti reagoivat kaikkiin koppeloiden liikkeisiin. Soitimessa vuorottelevat kukoilla tällainen soiminen omalla reviirialueella, sitten nämä soitinhypyt, joissa hakkaavat siivillä ja hyppäävät samalla, ja sitten myös oman reviirin puolustaminen, jossa sitten muita kukkoja vastaan tulee tappelutilanteita, ja on sitten myös sellaisia tarkkailijan kohokohtia, että tappelutilanteet, jos sellaisen pääsee havainnoimaan. Tappelutilanteita edeltää yleensä metsojen lähestyminen toisiinsa ja tällainen narskauttelevat äänet, ja sitten kohta mennään niin, että männynkävyt lentää. Tämä tappelu oli kohtuullisen nopeasti ohi. Sieltä taustalta sitten kohta vilahtaa tuollainen nuori metsä, joka seurasi tilannetta hiljaisena ja ikä hirveän voimakkaasti soin. Näkyy tuommoilta pienempi kokoisena ja pienempi pyrstö myös. Lähistöllä oli koppelo maassa, jonka vuoksi metsä ajautui tähän tappelutilanteeseen. Pimeässä ja hämärässä metsät soivat avoimilla alueilla, ja sitten aamulla tehneet pitemmälle, niin ainakin havaintojen mukaan useat metsät hakeutuvat suojaisempiin kohtiin soimaan siinä samalla alueella. Ja tässä tämän kuvissa pyörivä metso avoimella kohdalla, ja sitten kävi avoimella alueella vain koppelojen ollessa lähellä, ja sitten kaikilla puitten suojassa soimassa. Tietenkin yksi ehto linnun säilymiselle hengen. Aamun edetessä linnut nousevat enemmän puihin, varsinkin koppelot sitten, ja tässä näkyy hyvin, kuinka kukot reagoivat koppelon liikkeessä. Tässä hetken päästä toi koppelo lähtee lentoon ja käynnistää samalla ketjureaktiomaisesti kukkojen lentohyppelyt, jotka äänet kuuluu taustalta, sitten näkyy myös videolla. Tämä mörssäri vaikutti olevan soitimen valtakukkoja.
olisi ollut mukava saada tästä hyviä valokuvia, mutta tällä hetkellä oma valokuvauskalusto on sen tason, että sillä ei ehkä hirveän hyvää tasoisia kuvia saa otettua, että enemmän tullut aina videokameralla sitten kuvailtua. Mutta jos olet kiinnostunut valokuvauksesta ja metsän soitimelle haaveille, niin valovoimainen kalusto ja pitkät putket on varmaan mitä niin kuin siinä on isoimmat vaatimukset, että tuota, sais hyviä kuvia. Ja mutta pelkkä sitten tämäkin, että pääsee soitimella ja näkee lintuja ja kokee tämän äänimaailman, jossa on metsot ja kaikki muut luonnon äänet sitten lisänä, niin on nämä ihan mahtavia kokemuksia. Ja suosittelen ja niin kuin kannustan hakemaan metson soitimesta yhden vaihtoehdon tällaiselle luonnossa viihtymiselle. Tämä on sellainen todella omalaatuinen ja oma maailmansa, jota harva ei ole kokenut. Aurinko on noussut ja kello alkaa olla jo 9. Aika pitkään metot soita. Hyvin oli lintuja, mutta videolle aika mukavia pätkiä saanut tuolla erikoisen hyviä kuvia ei varmaan tullut. Kuitenkin se verran kauas jäi. Pitäisi päästä siihen 10 metriä. Nyt ne oli 15-20 metriä. Vähän vielä puitten takana. Mutta säpinä aamu ja yö. Soitimen aika samoilla maisemilla. Teltta on ollut. Saametrin säteellä tässä melkein joka puolella. Vähän eri kohdissa joka vuosi. Tuossa vappu aamu. Oltiin vaimon kanssa tuolla meton soitimella. Ja tosi hieno sää ja lintuja paljon. Videokuvaa saatiin aika hyvin, mutta sitten varsinaiset valokuvat varmaan jäi vähän heikkotasoisiksi, mutta tuota jotakin. Se nyt oli ihan mukavinta, että lintuja oli mukavasti ja ihan tuota poikkeuksellisen lämmin yö oli nukkua, ettei tarvinnut palella tuolla metässä. Tämä on vähän semmonen. Jotkut käy retriitissä, niin tämä metonsoiti on semmoinen yhdenlainen retriitti, että voi ottaa vähän irtioton tuolta työelämästä ja arjesta ja sitten lähteä tänne kevääseen luontoon, että täällä on tämä äänimaailma on sitten semmoinen, jota ei moni tiedä, jos ei ole metonsoitimella käynyt, että sillä sitten tuota on ääniä illalla. Pimeässä, hämärässä, auringon nousussa. Silloin kun tultiin, niin oli muun muassa huuhka ja huhuili aika lähellä parissa eri kohdassa. Sitten kun ruvettiin nukkumaan, niin mehtoja tuli teltan ympärille vähän joka puolelle. Yksi mehto jäi siihen lähimmäiseen puuhun ja teltan yläpuolelle. Sitten aamulla olisiko ollut 23, niin metot rupes soimaan ja aika virkeä soidi oli, että oli vähintään 10 lintua ainakin. Koppelot on ehkä osa voinut jo käydä, että koppeloita näkyy sinne ja lenteli. Oli kyllä hieno aamu. Hyvä lähteä jatkaa vapun viettoa. Ihmisten yleinen luontotietoisuus ja mielenkiinto
luonnon säilymisen puolesta on lisääntynyt, mutta toisaalta samaan aikaan ymmärrys luonnosta ja luonnon havainnosta on kapeaa ja kaventuvassa. Tämän vuoksi suosittelen kaikkia menemään metsään, vaikka metson soitimelle. Jos haluat kuulla tällaisia videoita ja muita seikkailuja luonnosta, niin tykkää ja peukuta videoa ja tilaa kanavaa.